Tervehdys. Eiköhän nyt voida lopettaa tai ainakin hiukan vähentää puheita kansanedustajien ylipitkistä kesälomista, sillä kevätistuntokausi venyi tällä kertaa heinäkuun 12. päivään. Viimeisenä asiana hyväksyttiin tämä niin sanottu käännytyslaki. Ja loppujen lopuksi siinä kävi niin kuin jo muutamaa päivää aiemmin oli nähtävissä, eli äänestystulos oli lopulta selkeä. Ensin laki julistettiin kiireelliseksi, äänin 167 puolesta 31 vastaan, ja sitten sen jälkeen se samoilla äänillä myöskin hyväksyttiin. Ja tässähän kävi niin, että poissa oli ainoastaan torstaina vauvan saanut keskustan Annika Saarikko, joten kun tyhjiä ääniä ei ollut lainkaan, niin voidaan laskea, että vastaan äänestivät juuri ne 6 demaria, jotka olivat ryhmältään siihen erikseen luvan pyytäneet. Ja sitten RKP:n Eva Biaudet plus Vasemmistoliitto ja Vihreät, joiden kanta oli etukäteen selvä. Eli suuresta puheen pärinästä huolimatta loppujen lopuksi melko ennakoitu lopputulos. Mitä nyt sitten tapahtuu? No, se oikeastaan selviää vasta sitten, jos ja kun tämän lain voimaan tultua kokeillaan jonkun raja-aseman avaamista ja nähdään, mitä Venäjä sen jälkeen toimii ja tuleeko tätä niin sanottua välineellistettyä maahan tuloa tai turvapaikkahakemuksia Venäjän toimesta Suomen avoinna oleville raja-asemille. Jos ei, hyvä niin. Ja joka tapauksessa ainakin toistaiseksi raja-asemat pysyvät kiinni, kunnes joku päättää sitten tämän lain voimaan tultua niitä avata. Eduskunta lähti siis istuntotauolle, mutta aika monella kansanedustajalla työt jatkuvat suoraan ensi viikolla Euroopan parlamentissa. Ja tässä viimeisen päivän täysistunnossa kuultiinkin vähän ehkä aavistuksen liikuttuneitakin jäähyväisiä kotimaiselle parlamentille, nyt kun Euroopan parlamentti sitten kutsuu siellä ainakin Li Andersson, Sebastian Tynkkynen, Anna-Maja Henriksson, Maria Guzenina ja ehkä joitain muitakin, jotka menivät ohi korvieni, mutta heidän jäähyväistunnelmansa kuultiin. No, ovatko kansanedustajat nyt sitten tehneet kaikki työnsä tältä keväältä? No eivät ole, nimittäin Yleisradion rahoitustyöryhmän työ jäi kesken, kun se ei minkäänlaista yksimielisyyttä saavuttanut. Tässä on jonkun verran kyselyt, että miksi Yleisradion rahoituksesta ei päätetä hallituksessa. No, syy on tietysti yksinkertaisesti vuonna 1948 säädetty Lex Jahvetti, eli SDP:n kansanedustajan Yrjö Kilpeläisen aloitteesta tehty laki, jolla Yleisradion hallinto siirrettiin silloiselta kulkulaitosten ja yleisten töiden, eli nykyiseltä liikenneministeriöltä, pois suoraan eduskunnan valvontaan. Ja syynä oli silloin tietysti se, että pelättiin, tai ainakin Jahvetti, pakinoitsija Jahvetti, eli Kilpeläinen pelkäsi, että kommunistit kaappaavat Yleisradion. No, en tiedä mitä pelkoja nyt sitten on, mutta jotenkin tuntuu siltä, että ainakin perussuomalaisille Yleisradion rahoituksen supistaminen on ollut jonkinmoinen sydämen asia, ja tämä panee tietysti epäilemään, että onko tarkoitus sitten niin, että aina hallituksen vaihtuessa puututtaisiin myös Yleisradion ohjelman politiikkaan, koska muutenhan voisi tietysti kysyä, että onko sen perussuomalaisempaa instituutiota edes olemassa kuin Suomen Yleisradio. Jos on ollut kiihkeää keskustelu käännytyslaista, niin aikamoista kiihkeyttä tuntuu olevan myös jalkapallon Euroopan mestaruuskisojen ympärillä. Ja aina välillä tuntuu siltä, että ei pelitapahtumilla ole niinkään merkitystä, kun se oma suosikkijoukkue joko pärjää tai sitten tulee väärin kohdelluksi varin tai tuomarin toimesta. No, nyt on enää 2 joukkuetta jäljellä ja näyttäisi siltä, että jonkun sortin punaista väriä sieltä olisi. Onko tämä nyt sitten se La Roja?
Eli Espanja, ei kyllä, tässä on kuulkaa 3 leijonaa, että olisiko tää sitten kuitenkin niin, että voisiko ajatella, että sittenkin it's coming home.